Terveiset tältä Imatralta. Hankimme noin vuosi sitten vuonna 1947 rakennetun omakotitalon. Tässä oli aiemmin jo ilmalämpöpumppu. Ja öljylämmityksen tilaan hankimme uusinta teknologiaa, eli ilmalämpövesipumpun, joka on osoittautunut erittäin hyväksi ratkaisuksi. Talomme lämmitystä täydentää 4 tulisia, joista yksi on aivan upouusi varava takka. Ja tässä näkyy hieman meidän polttopuuvarastoamme tulevia talvia varten. Olemme hakeneet lämmitysjärjestelmän muutosta varten valtiolta energia-avustusta, mutta se tuntuu aika pitkältä prosessilta ja toivoisimminkin, että sitä saisi vielä tämän vuoden puolella, mutta näyttää siltä, että se menee vasta seuraavalle vuodelle.